No niin, hei oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Ja tota, en mä oikein tiedä, miten mä aloittaisin tämän videon, mutta yksinkertaisesti se, että mun on pakko pitää pieni tauko YouTubesta. Tämä tuli itsellekin todella puskista ja tota, mä en oikein tiedä, miten mä käsittelen tätä asiaa mutta musta ei tällä hetkellä oo kuvaamaan mitään videoita tai editoimaan mitään videoita. Mä tuun varmaan kyllä koska se on niin paljon helpompaa, sun ei tarvitse mitään mutta kun <coughs> laittaa rekki päälle ja, tai live -stream päälle, niin sitten vaan pelata. Sun ei tarvi jälkikäteen editoida mitään ja muuta, tehdä pikkukuvia ja muuta. Joten totta. Mä en tiedä, mä voi olla, että tämä kestää tämän yhden viikon silleen, että mä yritän tässä vähän miettiä näitä asioita. Ja niin, en mä tiedä. Katsotaan, mä nyt ainakin pidän tämän yhden viikon taukoa. Mutta voi olla, että me nähdään striimien parissa kuitenkin. En tiedä kuinka paljon, mutta voi olla, että mä striimailen. Tämä on nyt hirveästi saman toistamista kuitenkin, mutta jos haluatte tulla tsiigailemaan, niin tuosta yli, ylin linkki löytyy mun Twitchi, niin sinne tosiaan striimaileen. Mutta tota, ei mulla varmaan oikein paljon mitään muuta. Se on ensi videoon.